mulle reppumatkailu on ollut hyvin merkittävä asia. Ja mä muistan, mä olin 21-vuotias, kun mä menin mun ensimmäiselle semmoiselle pidemmälle reppureissumatkalle. Ja mä koin, se matka oli vaan pari kuukautta, mutta musta tuntui, että mä koin ja päädyin tilanteisiin siellä paljon enemmän. Niin kuin, siis mä koin 2 kuukauden aikana enemmän mitä tässä kuin 2 vuoden aikana mun Helsinki-elämässä. Ja se oli tosi huumaavaa ja jännittävää. Ja sitten mä palasin takaisin Suomeen. Ja tää oli loskasta ja pimeää Kaakkois-Aasian jälkeen. Se tuntui todella masentavalta. Siis se oli niinku oikeasti todella ikävää. Ja sitten mä kärvistelin siinä aikani, mutta sitten jotain tapahtui. Ja sitten mä tajusin, että mun pitää kääntää tämä kaikki patoutunut turhautumus energiaksi ja tehdä asioita. Tehdä asioita, niin kuin mä tein silloin matkalla. Mä aloin tehdä asioita ja sitten mä aloin laajentaa sitä epämukavuusaluetta. Siitä on kyllä nälkä kasvanut syödessä ja se on tuonut valtavasti itsevarmuutta.